Hellureisaus kesäkuun ensimmäinen päivä, eli 1.7. eli heinäkuun ensimmäinen päivä. Me ollaan Elmerin kanssa aamupalalla ja ajateltiin kuvata blogia. Mun tukka on oikeasti mennyt yön aikana ihan miten sattuu, joten sen takia mä pidin sitä näin. Mulla olisi tänään töitä. Mä lähden tossa 45 minuutin päästä salille ohjaamaan. Nyt mä tuun kotiin ja sitten mä menen takaisin. Niin. Katsotaan, minkälainen päivä tästä oikein tulee. Jos sä saisit päättää, mitä me tehdään tänään, niin mitä me tehtäis? En mä tiedä. Niin, siva! Mitä kaikki koirat? Doris ja Karamel! Mitä luulet, onko niillä vähän virtaa? On. Mä lähden kiireen vetkoa salille ohjaamaan. Mulla on siellä yksi ohjausasiakas. Elmeri jää tänne siivoamaan koiratarhoja ja hengailemaan koirien kanssa. Kotona ollaan! Mitähän Elmeri on täällä tehnyt? Tää on kylmä. Onko täällä kylmä? On. Ootko käynyt uimassa? Joo, mutta se oli todella. Ai. Lähdetäänkin kauppaan. Me huomattiin, että meillähän ei ole mitään ruokaa täällä kotona. Voi, mun kennelvierailuasiakas lähti just ja kello on jo vartin yli yksi. Mulla on puolelta asiakas. Keskustas fysioterapia-asiakas. Mä yritän nyt nopeasti tehdä Elmerille ruokaa ja mä juon itse tätä. Onko mä vähän kiireisen aikataulun tälle päivälle tehnyt? Ja taas mennään. Elmeri lähtikin nyt sitten mun mukaan. Voitko sinne tänä joku pussi? No ei se haittaa. Elmerillä on ruoka mukana. Sä oot fitnessurheilija, kun sä syöt semmosesta purkista. Joo, mulla on 4 minuutin päästä asiakas. Tässä on vähän kiire. Mä vien Elmerin tonne liikennepuistoon ja menen itse duuniin. Ei mulla ole kuin tunnin duuni. Heippa vaan kaikille YouTube-katsojille. Mehän ollaan Elmerin kanssa siis käyty tuolla koiratarhalla kattois koiranpentuja ja näin. Ja kamera unohtui kotia. 31 lämmintä taas kerran. Monettako päivää nyt jo? Mitä juomista? Vaatin tämmösiä Elluotti Unicorn Limon. Ja sit valitaan jäädet. Mä otan tommosen ison paketin. Minkä paketin? No en ota. Oliko rannalla kivaa? Arvaa mitä? Siiri tulee käymään. Ai täällä. Niin. Jos Dior olisi täällä, niin mä sanoisin, että wrestlerin äiti. Dior ei ole täällä. Olisipa kiva, kun Dior olisi täällä. Mutta mulla on kylmä kalletta. Eiköhän sitten mä otin tällaisen sun sävyisen tämän. Ihana. Pussi. Tosi hieno. Vau. Wow. Onko se taas ite leipon? Joo. Tää ei oo semmonen liian makea. Meidän biitsi muuttui yhtäkkiä tämmöseksi piknikiksi. Sen oli ihan hirveen kova jano. Nyt näyttää siltä, että ukkonen tulee jolkuttelua sieltä. Meidän biitsi loppuu varmaan kesken pian. Ehditään vielä ruokkii koirat ennen kuin tulee ukkonen. Aika likellä on joukkospilvet. Hellu tuo veden. Mulla on koirien ruoat. Koirilla on kauhia nälkä jo! Koirat! Älä päästä divaan.
Divalla. Dior. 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 Ole hyvä. Daisy. Daisy täällä. Doris! Tää on Doriksen. Tuossa on karamellin. Onko hyttysiä? Varma. Niin jo. Nyt odotellaan, että koirat saa syötyä. Hyttysi ruuat. Hyttysi on kadonnut, kun parmat on vaan tullut. No niin. No. Odotellaan, että vitsi kun on tummaa pilveä, että näyttäisi kamerassa ukkosta, siis jyrisee koko ajan, että yritetään olla nopeet. Ja Diva sai kupin tyhjäksi. Tuleeko Diva siis sisällä? Tulee. Hyvä. Diva kyllä janottaa. Onko niin kuuma? Diva pääsi sisälle, mä laitoin sen kiinni tähän, kun sit lähtee niin paljon karvaa, että koko talo ei ole ihan karvas. Niin siksi. Suoritamme täällä Instagram-arvontaa, eli mulla oli Instagramissa semmonen arvonta, että voi voittaa Happy Huskies T-paidan, Huskitrainingin, kennelvierailun tai Huskivolkin. Ja yhden mä kerkisin arpoa ja sieltä tuli Huskitraining. Ja nyt Elmeri saa olla onnettarena. Me arvotaan ensin tuupihuivi vai kangasmerkki. Tuupihuivi. Joo. Okei, okay, no niin, Elmeri arpoo. Toi. Toi. Eli Oona Viita. Pistetään sille. Kumpi me arvattiin? Tuupihuivi. Joo. Nyt me ollaan saatu arvottua 2 tuupihuivia ja Husky Training ja nyt lähtee sitten kangasmerkki. Sekö? Mikä se oli? Mikä se oli? Toi. Se. Joo. Alright. Aika raikas keli kyllä. Niin on. Kuuntelepa minkälainen lintu. Yli on vielä näin. Ei se ukkonen nyt tullutkaan. Aika lähellä se kävi. Oikeesti kello oli 12 illalla yöllä. Mä olin jo nukkuis, niin Dior tuolla häkis, niin mun piti mennä vaihtamaan sitä toiseen häkkiin, että se on hiljaa. Hyvää huomenta. Olisi lauantai-aamu. Mulla on täällä meille aamupala tulossa. Elmeri katsoi just mun YouTube-videon. Eli sen, mikä mulla on ollut 2 viikkoa sitten. Eli tänään on 2 viikkoa sitten, kun te katsotte tätä. Ja meillä olisi tänään biitsipäivä. Ja moottorin mönkijälle jonnekin päivä. Nice. Aikas lämmin. Mutta katsotaan, kun se lupasi vähän sadetta tälle päivään myös, että tuleeko se sade vai ei. Meillä tuli Elmerin kova pieni suunnitelman muutos. Me ollaan nimittäin lähdössä suppilaudalla Törmäsestä Ivaluon, eli 10 kilometriä matkaa jokea pitkin mennään. Me käytiin auto viemässä sinne. Ja nyt sitten lähdetään kantaa suppilautaa tonne rantaan ja lähdetään suppailemaan keskustaan. Ja me ei voida tätä mun kameraa ottaa mukaan sinne, että me otetaan toi GoPro sen takia, että tää kamera ei kastu, niin kuvataan sit GoProlla toi reissu. Mutta ei mitään, tulkaa seuraavaan, kun me lähdetään suppailemaan. Nyt ollaan lähdössä, ei muuta kuin reppu selkää ja suppilauta mukaan ja lähdetään kävelemään tonne rantaan päin. Meillä on jonkun verran matkaa tästä tonne rantaan kävellä ja jee, hauskaa. Onko jännittävää? Onko tässä puhtaat? Siinä on samanlaista, kun me ollaan menty tuolla biitsillekin. No joo, mutta meillä on vaan enemmän tavaraa mukana. No, hirveästi yksi reppu. Ja kengät. No niin, nyt meidän matka lähti. Onko kivaa? No joo. Odotetaan vaan, että tulee, löydetään virta kohta, niin päästään virran mukaan. Elikkä kaurakeksi, siellä on veena. No hyvä.
vaihdettiin paikkoja, mä oon nyt täällä edes, niin mä oon vähän niinku reppu vastaavana sitten. Jalkauduttiin, löydettiin tämmönen biitsi. Niin mennään jalkaisin hetki aikaa. Ei tarvi koko ajan istua kyydillä. Okkoa meni vesiskoottereita tosta ohi äsken. No ei nyt paha tallot ollu. Varrella on tämmönen lintu. Se on ilmeisesti nyt huonosti sille käynyt. Koko Ellulla on pua ja mulla banaania. Jännäksi, nimittäin nyt menee jännäksi. Tuolla on ukkospilviä ja jyrähtelee. Mutta nyt näkyy Ivalo-hotelli tuolta. Neljä vai näin onneksi pitkä matka enää, niin päästään ukkosen alta pois. Vai mitä Ellu? Katuin nyt tällä reissulla. Melkein perille. Niinpä. Ai, ihana viileitä. Ui, tässä on kova virta muuten. Poro. Meni poro tota niin, joen yli äsken. Mä otin puhelimella kuvan. Siitä en kuvannut tällä GoProlla. Aika hauskan näköinen. Se vaan niin kuin tuli tuolta ja hyppäsi veteen ja ui yli. Nyt näkyy meidän määränpää, eli Ivalon Beach. No ei tässä kamerassa näy, mutta ollaan siis ihan pian perillä. Perillä ollaan. Nyt kerätään tota niin, kengät irti ja kengät jalkaa ja suppilautin matkaa mennään autolle. Me täällä tuijotetaan ikkunasta pihalle, kun siellä sataa ihan kaatamalla vettä. Voi Siiri Raukka oikeesti, se on tossa pihalla. Toi korituolin tyyli on tossa. Voi Jeesus, mikä myrsky. Hui. Koirien ruokinta-aika. Mulla on jotenkin oudosti kurkku kipeä siis täältä vasemmalta puolelta. Ja tää on ollut mulla 2 kertaa aikaisemmin jo tänä vuonna. Elikkä tota, mä luulen, että mulla on tuolla mielurissassa jotain vikaa, koska tota... Mikon vanhempien koira on täällä. Niin luulen, että mulla on mielurissassa jotain vikaa, koska se tulee aina täältä vasemmalta puolelta kipeä. Turo, älä vitti haukkua! Annanko mä pähkinällä? Piip piip. Äpäp diva. Sori Elmer. Tori. Oletko te hupsuja? Oletko 2 semmoista hupsua, äitin? Jeps, eli mä tein ruokaa, kanakastiketta ja riisiä. Elmerin lempiruokaa. Ja tämähän on niinku meidän päivän ensimmäinen ateria periaatteessa, koska... Tai niinku ruokakunnon, mä olin siellä konttikahvilassa syömässä vohvelit lohella ja Elmerillä BBQ-possu, niin joo, nyt on sit oikee tämmönen kotiruoka. Tuolla voi olla soosia ja tuolla voi olla kriisiä. Huomenta. Aamiainen. Ollu hyvää. Mä tein itse tommoista kauraleipää ja tää mun kurkku on mennyt vielä pahemmaksi. Tää vasen puoli, mä soitin jo TK-hen, mut tänään sunnuntai, niin en mä sen tänään voi mennä. Niin huomenna, mut nieleminen sattuu tosi kovaa. Mä luulen, että toi mun nielurissa on jotenkin tulehtunut tai jotain. Mutta tot joo. Me lopetetaan tää video nytte, me jatketaan taas kuvaamista, eli me kuvataan vielä. Video Elmerin kanssa
Yksi tai kaksi. Monta videoa nyt on? Kumma on täällä? Tää on toinen. Kolme. Joo, mutta kiitos ihan superfaille, että katsoit tämän videon. Voin peukkuille, jos tykkäsit. Ja me nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Joten siihen asti, moikka!